Vuosi on 1770. Kaarin on vasta 15-vuotias, mutta hän on ahkerana pidetty arvostettu piika Lebellin kauppiaan talossa. Jokainen päivä on aherrusta täynnä, mutta Kaarin alkaa unelmoida suuresta maailmasta. Kristiinan kaupungin kauniissa puutaloympäristössä kauppiaan talon läheisyydessä on myös suolamagasiini. Talo on ainutlaatuinen. Siellä on mahtava barokkisali kattomaalauksineen ja kaikki kudotut tapetit ovat kuvioltaan erilaisia. Kaarinin mielestä paikka on käsittämättömän kaunis. Tapulikaupunki oli ruotsalainen kaupunki, jolla oli tullioikeudet. 1800-luvun alusta lähtien sanaa käytettiin kaupungista, jossa ulkomailta tulleet laivat saattoivat tullata lastinsa. Muita kaupunkeja sanottiin maakaupungeiksi. Ne eivät saaneet käydä ulkomaankauppaa suoraan, vaan tavarat tuotiin maakaupungeista ensin Tapulikaupunkiin, mistä ne myytiin eteenpäin. Vuonna 1765 Porin, Vaasan, Kokkolan ja Oulun kaupungit saivat aktiivisen tapulioikeuden. Muut pohjalaiskaupungit ja niiden porvaristo saivat niin ikään oikeuden käydä ulkomaan kauppaa, mutta tavarat oli ensin tullattava Tapulikaupungissa. Tapulioikeus myönnettiin vähitellen myös muille kaupungeille. Oikeus ulkomaankauppaan käynnisti Pohjanmaan kaupunkien 100 vuotta kestäneen kukoistuskauden. Eräänä aamuna Lebellin kauppiaan talon suuressa keittiössä odottaa yllätys. Jäätelökone. Uusi vempain on tuotu kaupunkiin laivalla jostain kaukaa. Kukaan ei tiedä, miten härveli toimii, mutta Kaarin ottaa haasteen vastaan. Talon herralle pitää saada jäätelöä. Kaarinin kädet tärisevät, kun hän aloittaa. Ja hän tietää, että tämä on vasta alkua jollekin uudelle, jollekin suurelle. Kun kaupungit saivat aktiivisen tapulioikeuden, kaupankäynti ja merenkulku alkoivat todenteolla kukoistaa. Sisämaasta tuotiin rannikkokaupunkeihin tervaa, pikeä, viljaa, voita, nahkoja, lautoja ja lankkuja. Kun tavarat myytiin eteenpäin, saatiin myyntivoittoa, joka muodosti perustan kaupunkien varaudelle. Tärkeimmät tuontitavarat olivat suolaa, tupakkaa ja rauta. Tuontisuola oli erittäin merkittävä tekijä yhteiskunnan kehityksen kannalta. Suolaa käytettiin nimittäin ruoan säilömiseen, ja kun ruokaa oli tasaisemmin saatavilla vuoden ympäri, ihmisten elintaso nousi. Suola olikin varsin tärkeä kauppatavara, ei vain kaupungeissa, vaan myös maaseudulla. Mahtavat kauppahuoneet ja vaikutusvaltaiset porvarisuvut löivät leimansa kaupunkien elämään, politiikkaan ja muotiin 1700- ja 1800-luvuilla. Porvarisuvun kodit saivat vaikutteita Manner-Euroopasta. Laivan varustajat ostivat nimittäin usein tavaroita myös omiin tarpeisiinsa, esimerkiksi rakennusmateriaalia, viiniä, posliinia, mausteita, hedelmiä ja kalliita kankaita. Tällä tavalla monet uudet keksinnöt löysivät tiensä pohjalaiskoteihin. Perheet mielellään myös esittelivät varauttaan, joten ylelliset edustusillalliset olivat yleisiä. Kerrotaan, että jos oli varaa, saattoi vuokrata eksoottisen hedelmän, kuten ananaksen, kotiinsa. Keskellä illallispöytää komeileva ananas teki varmasti vieraisiin vaikutuksen. Pukeutuminenkin alkoi saada vaikutteita Manner-Euroopasta ja Amerikasta. Koska Pohjanmaan rannikkokaupungit pääsivät ensimmäisenä nauttimaan ulkomailta laivatuista tuotteista ja uudesta loistosta, rannikon porvaristolla oli monissa asioissa usein edelläkävijän rooli. Siksi esimerkiksi Kristiinan kaupunkia on joskus sanottu Pikku Pariisiksi.